Mun mielestä näistä kaikista toimintakokeiluista kolme oli ylitse muiden, ja ne oli Biisi Hautomo, Muistopeli ja Mun tapuli. Me ollaan nyt Tapuli-kaupungissa Helsingin pohjoisosissa, ja tämä on tyypillinen 1960-luvun lopulla, 70-luvun alussa rakennettu lähiö, ja tämä on yksi meidän tapahtuma paikoistamme tässä lähellä lähiössä hankkeessa. Ja täällä me onnistuttiin ehkä kaikkein parhaiten siinä, että nyt me saatiin ihmiset itse mukaan tekemään niitä tapahtumia. Meidän mainio opinnäytetyön tekijä Viivi Salonen ideoi tämmöisen Mun tapuli-kävelykierroksen, jossa paikallisesti tunnetut ihmiset tulevat esittelemään Tapuli-kaupunkia tapuli-kaupunkilaisille. Ja he eivät olleet mitäänkään julkisuuden henkilöitä, mutta täällä paikallisesti tunnettuja, pitkään täällä asuneita ihmisiä, jotka tuntee jokaisen kiven ja kolon ja tuntuvat tämän paikan historiaan ja ovat nähneet tämän paikan muutoksen. Ja tämä toteutettiin niin, että Viivi tosiaan kehitteli tämän konseptin ja rekrytoi nämä kävelyhankkeiden vetäjät. Ja sitten me kokoonnuttiin yhtenä päivänä tälle alueelle. Ja se oli hirvittävän jännittävä tilanne, kun yhtään hän ei tiedetty, että tuleeko sinne ketään. Ja sitten tuli aivan karmea ilma. Vettä sataa, viuhoa oikein. Siis semmoisi niin kurja ilma kuin voi olla. Ja sitten se helpotuksen tunne, kun ihmisiä alkoikin kaikista huolimatta tulemaan sateenvarjojensa kanssa tänne. Ja tässä tehtiin kolme kävelykierrosta ympäri Tapuli-kaupunkia. Ja yksi näistä vetäjistä, esimerkiksi Kalle Kivinen, niin se jotenkin hauskalla tavalla kertoi tästä. Sitten toinen vetäjä kertoi enemmän tämmöistä sosiohistoriaa tästä Tapuli-kaupungista. Ja yksi oli lapsi, eli yksi oli neljäsluokkalainen tyttö, Tahira nimeltään, ja tämä veti taas oman porukkansa tänne Tapulia kiertämään, ja sitten se päättyi yhteiseen keskusteluun ja kahvi. Mun mielestä tässä oli hienoa se, että nimenomaan paikalliset lähiön ihmiset tekivät tapahtumia itse, ja todellakin meidän kumakilaisten vain auttamat. Tervetuloa Tapuli-kaupunki. Puli-kaupunki. Tässä oli pelto. Ja valtion sikatalouden tutkimuskeskus oli niin kuin tämä Tapuli-kaupungin alue alun perin. Siinä 1900-luvun alkuaikoina oikeastaan monta kymmentä vuotta tutkittiin suomalaisten joulukinkkumakua. Sikalan metsä on tuolla kierroksen loppupäässä. Hyvin pieni puistomainen näikkä, mutta metsä ehkä kuitenkin. Voidaan vaikka siirtyä eteenpäin pikkuhiljaa. Mun Tapuli-kävelykierrokset sai tavallaan, tai idea syntyi siitä, että mä luin erilaisista matkailumuodoista, ja yksi matkailumuoto oli tämmönen niin kuin slummiturismi. Niin sitten tavallaan sitä kautta se idea kehittyi, että mitäs jos niitä kävelykierroksia olisi jossain muualla ja joku, tai niin kuin ihan Suomen lähiöissä ja semmoisissa paikoissa, mihin normaalisti ei tulisi mentyä. Ehkä jopa vähän semmoisella turismin näkökulmalla, mutta sitten se kuitenkin sit kehittyi myöhemmin sellaiseksi, että jos ihan tavalliset ihmiset, tavalliset kaupunkilaiset tavallisissa paikoissa sais kertoa omaa tarinaansa ja omia parhaita paikkojansa ja omia kokemuksiansa ja jakaa sitä muille, niin se oli niin kuin ehkä se idea. Mun Tapuli-kävelyitä järjestettiin kaiken kaikkiaan 5, mutta 3 oli niin kuin ihan virallisesti avoimia yleisölle ja 2 niistä oli pilottikierroksia, eli me vähän testattiin, että kuinka pitkiä ne voi olla ja mitä se sisältö olisi, ja kerättiin palautetta. Ja sitten yksi Tapuli-kaupunki mun Tapuli-kierroksien vetäjistä oli lapsi, niin hänen kanssaan vähän käytiin kans sitä sisältöä ja että mitä kerrotaan ja mitä paikkoja näytetään. Ja ihan sellaista
testaamista tavallaan, että niin kuin, mitä se vaatii ja mitä pitäisi ottaa huomioon. Loppuviimein niitä järjestettiin 3 virallista kierrosta, johon sai osallistua kuka tahansa. Ja niihin nämä vetäjät löytyy erilaisten niin kuin kontaktien kautta ja muutaman tuli itsekin mieleen, mutta pääsääntöisesti mä jonkun tutulta kuulin jonkun. Ja sitten oli ihan reippaasti yhteydessä ja se oli loppuviimein yllättävän helppoa, mutta näitä kandidaatteja oli kuitenkin enemmän kuin 3. Että 5 oli tavoite, mutta 3 sitten tuli ja veti. Mun tapuli kävelykierrosten 3 suurinta haastetta olisi. Ensimmäiseksi mä mainitsisin ehkä sitoutumisen tähän projektiin, eli niin kun, että haluttiin saada ihmisiä, jotka ei ole välttämättä niin aktiivisia ja osallistu, eikä ole tämmöisiä tyypillisiä kulttuurin kuluttajia, niin heidän määrä tai heidän mukaan saaminen niin oli haasteellista, että loppuviimein kuitenkin tähän mukaan osallistui kulttuuriaktiivit, että tavallaan sellaiset ihmiset, jotka muutenkin lähtisivät mukaan tiettyihin juttuihin. Pari poikkeuksista niin kuin kierrokselle osallistuu tietysti semmoisia henkilöitä, jotka harvemmin ehkä välttämättä ei olisi tullut tapuliin kävelemään ja ei ollut yhtään tuttu paikka. Että se oli tosi positiivista, mutta tavallaan nämä kierroksen vetäjät esimerkiksi niin ei, että olivat mukana erilaisissa projekteissa jo valmiiksi. Ja sitten toisena mä sanoisin tämän paikallisten yhteistyökumppanien aktiivisuus. Että aika monesta paikasta tuli myös, että ei kiitos, jos osallistumme tähän, joudumme osallistumaan muihinkin tyyppisiä vastauksia. Ja sitten 3. oli ehkä tämä markkinointipuoli, että tarkoitus tai tehtiinkin tämmöistä low-tech-markkinointia, eli ihan vietiin julisteita seiniin ja rappukäytäviin ja ties minne, mutta sitten vesimme tämmöinen ihan käytännön asia, että me ei päästy noihin rappuihin sisälle, että niissä on ovikoodit tai avaimella pitää mennä, niin sitten jäi niihin jakamatta julisteet, että sitten käytettiin sitä julkista tilaa, mikä oli niinku mahdollista. Mun tapuli kävelyiden paras paikka, mikä löytyi, niin on juuri tämä kyseinen paikka, missä me seistään. Me ollaan tämmöisessä pienessä puutarhapläntissä tämmöisten pensasaitojen suojassa ja silloin kun mun pilottikierroksen vetäjä Kalle Kivinen ja myös sitten ihan oikean kierroksen vetäjä, niin hän toi meidät tänne, niin mä olin tosi yllättynyt, että täältä löytyi tällainen paikka. Ja nyt kun tässä seisoo, niin ei ole kyllä kärryäkään siitä, että missä sitä oikeasti niin kuin olisi, jos ei tietäisi. Että kyllä mua kiinnosti tämä lähellä lähiötä projekti tosi paljon. Ja sitten tämä tyyli, miten tämä toteutettiin. Että kun tämä on nopeita kokeiluita, niin se sopii mulle paljon paremmin kuin mikään suunnitelman ja suunnitelman kirjoitus ja toisen suunnitelman teko. Vaan mieluummin niin, että sä tuut kokeilemaan, sit sä käyt läpi, että mikä onnistuu, mikä ei, mitä voisi tehdä paremmin ja sitten taas uutta kokeilua niin kuin perään, niin minulle henkilökohtaisesti tämä oli häällittömän hyvä juttu. Vaikuttaa siltä, että paikallinen identiteetti on nykyään yhä tärkeämpää ihmisille. Kaupungin osat on erilaisia ja sitten kaupungin osa identiteetistä on tullut merkityksellinen. Te ei ollakaan välttämättä enää helsinkiläisiä, vaan ollaan niin kuin jostakin kaupungin osasta. Ja myös monet maahanmuuttajat sanoo, että on helpompi olla paikallinen kuin olla suomalainen. Ja sen takia nämä kaupungin osa kävelyt, niin voisi ainakin ajatella, että ne on yhä merkityksellisempiä ihmisille. Ne kiinnittää ihmiset tähän omaan ympäristöön ja oman ympäristöhistoriaan. Ja silloin kun nämä kaupunginosakävelyt tehdään niin, että ei ole joku ulkopuolinen asiantuntija, joka tulee niistä kertomaan, vaan ihmiset itse kertoo toisilleen, niin siitä se yhteisöllisyys ja paikallisidentiteetti syntyy.